Se on nyt tiistai aamupäivä. Tuosta me tultiin, eli tuosta on se meidän kämppä, tuosta mennään sinne. Nyt ollaan tuossa Keimiötunturin kierrosta Keimiöjärvelle ja tästä kierrellään. Tässä varmaan tulee vähän reilu 20 kilometriä reitin pituudeksi. Pakkasta oli aamulla, kun 9 aikaan 19 astetta. Ja nyt se oli reilu 10, onko tää kello 11 vai mitä se mahtaa olla. Niin ei täällä tullut tuota kelloa niin katseltua tarkkaa, että ei käy viimaa eikä tuulta nyt. Tietysti tuolla tunturissa aina tuulee. Tunturissa aina tuulee. Salakuvaan sua tää. Salakuvaan sua. Axel Smithin. Vanha kääpä. Aiko on mukavan pehmeä tämä nousi.
kohti Keimiöjärveä. Siellä on autiotupa. Tällainen 30 kilometriä tästä Suksimista. Ja hieno keli tänäänkin. Piti säätiedotuksen mukaan tulla pilvistä. Ei se vielä ainakaan tullut. Suihkarisella menee oikealla. Kello 1. Sulla menee suihkari. Ei, kun se on menneet tuonne Keimiön tunturille. Lumikengillä varmaan. Joo, nyt se on tästä lämpöksi. Ainakin hiko on itse, mutta tää kelikin on lämmin.
Keimiäjärve autiotupa. Tuossa. Lapa tärisee. Tuossa on sulaa. Tai semmoista sulaa, mutta ollut vettä jäällä. Tää on hankalaa, jos mennään noin ylämäen.
Keimijärveltä 2 kilometriä tultu. Mennään Mustakero. Ei. Kenekaan jyrätty sitä. Tää on hienoja maisemia näitä. Komeita kuusia.
Niin, nyt alkaa nousu. Mustavaara porukämpälle. 500 metriä tämmöstä nousua tässä. Latu on tässä nyt hyväkuntoinen. Välillä oli roskaa tuolla alkupätkällä metikölaidassa. Mentiin, siinä oli vähän roskaa. Tässä on taas hyvä ollut pitkän matkaa. Täällä ollaan Mustavaara porukämpällä. Täällä ei nyt ketään. Pari äijää tuli vastaan tuossa alas laskivat. Täällä on rauhallista. Täällä on kova tuuli, kylmä tuuli käy. Tunturilla ei tää mennään. Mennään kohti Jeristä nyt. Se on 6 kilometriä Jerikselle. Tai Mustavaara, pitkä lasku tuossa kohta.
mitään hyvin. Siellä oli muutama sellainen paakku ladolla, mutta... Ja ei ole enää. Sä menit jo no paakut varma. Pois. Niin... Hauska, kun nää sun housut lepat. Joo, ne kuuluu tonne. Lepatus kuuluu. Hyvä. Hyvä latu, niin ei tosiaan tarvitse mitään ongelmia. Saksalaiset. Ne oli keskellä tietysti. Saksalaiset. Ne oli ihan ihmettä. Annet ne väistä sen. Ei, ei paha. Ei täällä ole jäinenkään. Se kiihtyy sitä keskivälipaikkelta vasta. Niin oli. Siinä on yhdessä vaiheessa. Aamulla kanta hanki paremmin. Me pakkasta kovemmin, mutta näkö tuossa mikä rantaa oleva parikymmentä senttiä vettä tuossa lumen alla. Tästä tämmönen
järviosuus. Mennään tuonne mökille.